Nyt kun on puhuttu pitkään tästä monikulttuurista Suomessa, niin tässäkö se on se monikulttuuriporukka vai onko nämä nyt niitä juroja suomalaisia? Ainakin näistä pidetään parempi huoli kuin meidän vanahuksista. Näille pidetään huoli, että paita pysyy päällä ja heinät päässä. Vanahuksille ne vaihdetaan joka toinen päivä. Meinaan ne heinät päähän ja paskat housusta. Ja jämpti on näin.